Football. Jalkapallo. Jalkapallo. Pool. Altaan. Allas. Uima. Altaan. Allas. Uima. Swimming. Uinti. Uima. Tulvillaan. Uinti. Uima. Tulvillaan. Tennis. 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 Gym. Kuntosali. Salilla. Pääsyn kuntosalille. Kuntosali. Salilla. Pääsyn kuntosalille. Swimming pool. Uima-allas. Allas. Uima-allas. Allas. Ball. Pallo. Kuulan. Pallo. Kuulan. Boots. Saappaat. Monot. Kengät. Saappaat. Monot. Kengät. Club. Klubi. Keskus. Klubi. Keskus. Card. Kortti. Kortti. Players. Pelaajat. Pelaajat. Video game. Videopeli. Videopeli. Hobby. Harrastus. Harrastus. Sport. Urheilu. Kisailla. Urheilu. Kisailla. Match. Ottelu. Vastaa. Täsmää. Ottelu. Vastaa. Täsmää. Exercise. Liikunta. Harjoittele. Harjoitus. Liikunta. Harjoittele. Harjoitus. Team. Joukkue. Tiimi. Ryhmän. Joukkue. Tiimi. Ryhmän. Player. Pelaaja. Soitin. Playerin. Pelaaja. Soitin. Playerin. To play. Pelätä. Pelätä. To win. Voittaa. Voittaa. To lose. Menettää. Menettää. To draw. Piirtää. Piirtää. To watch. Katsomaan. Katsella. Katsoa. Katsomaan. Katsella.
Katsoa. To exercise. Harjoitella. Käyttää. Harjoitella. Käyttää. Traveling. Matkustaa. Matkustaminen. Matkoilla. Matkustaa. Matkustaminen. Matkoilla. Cooking. Ruoanlaitto. Keittäminen. Kypsentämiseen. Ruoanlaitto. Keittäminen. Kypsentämiseen. Baseball. Baseball. Pesäpallo. Baseball. Pesäpallo. Basketball. Koripallo. Koripallo. Climbing. Kiipeily. Kiipeily. Cricket. Kriketti. Kriketti. Cycling. Pyöräily. Pyöräily. Diving. Sukellus. Sukellus. Fishing. Kalastus. Kalastus. Golf. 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 Hiking. Patikointi. Vaellus. Retkeily. Patikointi. Vaellus. Retkeily. Hockey. Jääkiekko. Kiekkoiluun. Pantata. Jääkiekko. Kiekkoiluun. Pantata. Ice hockey. Jääkiekko. Jääkiekko. Jogging. Lenkkeily. Hölkkä. Juosten. Lenkkeily. Hölkkä. Juosten. Running. Käynnissä. Jatkuva. Juoksu. Käynnissä. Jatkuva. Juoksu. Sailing. Purjehdus. Purjehdus. Soccer. Jalkapallo. Jalkapallo. Skiing. Hiihto. Hiihto. Table tennis. Pöytätennis. Pöytätennis. Volleyball. Lentopallo. Lentopallo. Skates. Luistimet. Rullaluistin. Luistimet. Rullaluistin. Board game. Lautapeli. Lautapeli.
Card game. Korttipeli. Korttipeli. Bridge. Bridge. Silta. Bridge. Silta. Pieces. Palaset. Kappaletta. Paloja. Palaset. Kappaletta. Paloja. Turns. Kääntyy. Muuttuu. Kytkee. Kääntyy. Muuttuu. Kytkee. Competition. Kilpailu. Kilpailu. Score. Pisteet. Alleviivata. Pisteet. Alleviivata. Winner. Voittaja. Saaja. Voittaja. Saaja. Training. Koulutus. Koulutus. Goal. Tavoite. Tehtäväsi. Päämäärä. Tavoite. Tehtäväsi. Päämäärä. Athlete. Urheilija. Pikajuoksija. Kuulantyöntäjä. Urheilija. Pikajuoksija. Kuulantyöntäjä. Race. Rotu. Kilpailu. Rodun. Rotu. Kilpailu. Rodun. Prize. Palkinto. Kammeta. Palkinto. Kammeta. Trainer. Kouluttaja. Valmentaja. Opetettu. Kouluttaja. Valmentaja. Opetettu. To throw. Heittää. Heittää. To hit. Lyödä. Lyödä. To catch. Ottaa kiinni. Saada kiinni. Ottaa kiinni. Saada kiinni. To train. Junaan. Kouluttaa. Junaan. Kouluttaa. To compete. Kilpailemaan. Kilpailla. Kilpailemaan. Kilpailla. To jog. Hölkätä. Hölkätä. Collecting. Kerääminen. Kerätä. Keräily. Kerääminen. Kerätä. Keräily. Athletics. Yleisurheilu. Yleisurheilu. Gymnastics. Voimistelu. Voimistelu. Horse racing.
Hevosurheilu. Kilparatsastus. Laukkakilpailut. Hevosurheilu. Kilparatsastus. Laukkakilpailut. Horseback riding. Ratsastus. Ratsastus. Ice skating. Luistelu. Luistelu. Skating. Luistelu. Luistelu. Karate. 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 Rugby. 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 Skateboarding. Rullalautailu. Skeittaus. Rullalautailu. Skeittaus. Snowboarding. Lumilautailu. Lumilautailu. Surfing. Surffausta. Aallokko. Surffausta. Aallokko. Glove. Käsine. Hanska. Hansikas. Käsine. Hanska. Hansikas. Stick. Keppi. Kiinni. Arastella. Keppi. Kiinni. Arastella. Skateboard. Rullalauta. Skeittilauta. Rullalauta. Skeittilauta. Board. Lauta. Hallitus. Lauta. Hallitus. Racket. Maila. Meteli. Maila. Meteli. Surfboard. Surffilauta. Lainelautojen. Purjelauta. Surffilauta. Lainelautojen. Purjelauta. Chess. Shakki. Shakki. Crossword. Sanaristikko. Ristisanatehtävä. Sanaristikko. Ristisanatehtävä. Rules. Sääntöjä. Säännöt. Koskevat säännöt. Sääntöjä. Säännöt. Koskevat säännöt. Doll's house. Nukkekoti. Nukkekoti. Net. Netto. Netissä. Netto. Netissä. Supporter. Kannattaja. Tukija. Tukenut. Kannattaja. Tukija. Tukenut. Athletic. Urheilullinen. Atleettinen. Sporttinen. Urheilullinen. Atleettinen. Sporttinen.
Cyclist. Pyöräilijä. Pyöräilijä. Golfer. Golfaaja. Golfari. Golfaaja. Golfari. Goalkeeper. Maalivahti. Maalivahti. Olympic. Olympia. Olympialaiset. Olympia. Olympialaiset. Competitive. Kilpailukykyinen. Kilpailukykyinen. Champion. Mestari. Muotovalio. Esitaistelija. Mestari. Muotovalio. Esitaistelija. Checkmate. Shakkimatti. Matti. Shakkimatti. Matti. Record holder. Ennätyksen haltija. Tietojen haltija. Ennätyksen haltija. Tietojen haltija. To kick. Potkia. Potkaista. Potkia. Potkaista. Leisure. Vapaa. Vapaa-aika. Vapaa. Vapaa-aika. Backpacking. Reppumatkailu. Reppureissaaminen. Reppumatkailu. Reppureissaaminen. Blogging. Bloggaamista. Bloggaamista. Cheerleading. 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 Journaling. Päiväkirjaa. Journalointi. Päiväkirjaa. Journalointi. Photography. Valokuvaus. Valokuvaus. Cookery. Ruoanlaitto. Ruoanlaitto. Horse riding. Ratsastus. Ratsastus. Exercise bike. Kuntopyörä. Kuntopyörä. Fitness. Kunto. Asianmukaisuus. Kunnon. Kunto. Asianmukaisuus. Kunnon. Aerobics. Aerobic. Aerobic. Bowling. Keilailu. Keilailu. Boxing. Nyrkkeily. Lyövä. Nyrkkeily. Lyövä. Canoeing. Melonta. Melonta. Hunting.
Metsästys. Riistatalous. Metsästys. Riistatalous. Rollerblading. Rullaluistelu. Rullaluistelu. Martial arts. Kamppailulajeissa. Taistelulajit. Kamppailulajeissa. Taistelulajit. Motor racing. Moottoriurheilu. Kilpa. Formula. Moottoriurheilu. Kilpa. Formula. Rowing. Soutu. Soutu. Scuba diving. Sukellus. Laitesukellusta. Sukellus. Laitesukellusta. Shooting. Ammunta. Ampuminen. Kuvaaminen. Ammunta. Ampuminen. Kuvaaminen. Squash. Squash. Kesäkurpitsa. Squash. Kesäkurpitsa. Weightlifting. Painonnosto. Painonnosto. Football pitch. Jalkapallokenttä. Jalkapallokenttä. Golf course. Golfkenttä. Golfkurssi. Golfkenttä. Golfkurssi. Racetrack. Raviradalla. Ravirata. Kilparata. Raviradalla. Ravirata. Kilparata. Snowboard. Lumilauta. Laskettelu. Lumilauta. Laskettelu. Racket. Maila. Maila. Playing card. Pelikortti. Pelikortti. Scrabble. Scrabble. Raapia. Scrabble. Raapia. Ping pong. Pöytätennis. Ping pong. Pöytätennis. Ping pong. Puzzle. Palapeli. Hämäännyttää. Palapeli. Hämäännyttää. To roll the dice. Heittämään noppaa. Heittämään noppaa. To draw a card. Kortin vetäminen. Nostaa kortti. Kortin vetäminen. Nostaa kortti. To shuffle the cards. Korttien sekoittaminen. Sekoittaa kortit. Korttien sekoittaminen. Sekoittaa kortit. To deal the cards. Korttien jakaminen. Jakaa kortit. Korttien jakaminen.
Jakaa kortit. The move the piece. Siirrä pala. Siirrä kappaletta. Siirtää kappaleen. Siirrä pala. Siirrä kappaletta. Siirtää kappaleen. Objective. Tavoite. Objektiivinen. Tarkoitus. Tavoite. Objektiivinen. Tarkoitus. Deck. Kannella. Dekin. Pakalla. Kannella. Dekin. Pakalla. Pile. Nukka. Pino. Kasa. Nukka. Pino. Kasa. Scoreboard. Tulostaulu. Pistetaulukon. Tulostaulu. Pistetaulukon. Guessing game. Arvausleikki. Arvauspeli. Arvausleikki. Arvauspeli. Penalty. Rangaistus. Seuraamus. Sakko. Rangaistus. Seuraamus. Sakko. Referee. Tuomari. Tuomari. Championship. Mestaruus. Mestaruus. Your move. Sinun siirtosi. Sinun siirtosi. Marathon. Maraton. Maraton. Loser. Häviäjä. Looseri. Pudottaja. Häviäjä. Looseri. Pudottaja. Opponent. Vastustaja. Vastaväittäjä. Vihollisen. Vastustaja. Vastaväittäjä. Vihollisen. Victory. Voitto. Voitto. Defeat. Tappion. Voittaa. Kukistaa. Tappion. Voittaa. Kukistaa. Medal. Mitali. Ansiomerkki. Mitali. Ansiomerkki. Tournament. Turnaus. Kilpailun. Turnaus. Kilpailun. League. Liiga. Liiga. Contest. Kilpailu. Eittää. Suunnittelukilpailun. Kilpailu. Eittää. Suunnittelukilpailun. Membership. Jäsenyys. Jäsenyys. Spectator. Katsoja. Sivusta katsoja. Katsoja.
Sivusta katsoja. Finalist. Finalisti. Finaaliin. Lopullisuus. Finalisti. Finaaliin. Lopullisuus. Semifinal. Semifinaali. Välierä. Semifinaali. Välierä. To kick the ball. Potkaista palloa. Potkaista palloa. To pass the ball. Pallon syöttäminen. Syöttää palloa. Pallon syöttäminen. Syöttää palloa. To score a goal. Tehdä maali. Tehdä maali. Clubbing. Kerhotoimintaa. Kerhotoimintaa. To doodle. Noodle. Piirtää. Noodle. Piirtää. Mountain biking. Maastopyöräily. Moottorikelkkailu. Maastopyöräily. Moottorikelkkailu. Boating. Veneily. Kalastaminen. Veneily. Kalastaminen. Rafting. Koskenlasku. Koskenlasku. Bungee jumping. Venchihyppy. Venchihyppy. Parachuting. Laskuvarjohyppy. Laskuvarjohyppy. Barbell. Barbell. Levytönko. Barbell. Levytönko. Dumbbell. Käsipaino. Käsipaino. Rowing machine. Soutulaite. Soutulaite. To strengthen. Mahvistaa. Mahvistaa. Chin up. Leuka pystyyn. Leuka ylös. Leuanveto. Leuka pystyyn. Leuka ylös. Leuanveto. Six pack. Six pack. Six packi. Six pack. Six packi. Martial art. Itsepuolustuslaji. Kamppailulaji. Taistelulaji. Itsepuolustuslaji. Kamppailulaji. Taistelulaji. To weightlift. Painonnostoon. Painonnostoon. Pace. Vauhti. Tähti. Vauhti. Tähti. To burn off calories. Polttamaan kaloreita. Polttamaan kaloreita.
Fitness center. Kuntokeskus. Kuntokeskus. Badminton. Sulkapallo. Sulkapallo. Mountain climbing. Vuorikiipeily. Kiipeilyyn. Vuorikiipeily. Kiipeilyyn. Mountaineering. Vuorikiipeily. Vuorikiipeily. Windsurfing. Purjelautailu. Purjelautailu. Wrestling. Paini. Paini. Yoga. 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 Boxing ring. Nyrkkeilykehä. Nyrkkeilykehä. Cricket ground. Krikettikenttä. Krikettikenttä. Ice rink. Jäähalli. Luistinrata. Jäähalli. Luistinrata. Running track. Juoksurata. Juoksurata. Squash court. Squash-kenttä. Squash-kenttä. Bat. Yksi. Lepakko. Yksi. Lepakko. Wetsuit. Märkäpuku. Märkäpuku. Bingo. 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 Playmate. Leikkikaveri. Leikkikaveri. Monopoly. Monopoli. Yksinoikeus. Monopoli. Yksinoikeus. Dice. Noppaa. Jätsi. Noppaa. Jätsi. Tokens. Rahakkeita. Poletit. Tokeneita. Rahakkeita. Poletit. Tokeneita. Darts. Tikanheitto. Tikkaa. Tikanheitto. Tikkaa. Lego. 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 Treasure hunt. Aarteenetsintä. Aarrejahti. Aarteenetsintä. Aarrejahti. Arcade. Pelihalli. Arkadi. Pelihalli. Arkadi. Frisbee. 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 Jigsaw. Palapeli.
Lehtisaha. Palapeli. Lehtisaha. Lego. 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 Puppet. Nukke. Sätkynukke. Nukke. Sätkynukke. Teddy bear. Nalle. Nallekarhu. Nalle. Nallekarhu. Commentator. Kommentaattori. Selostaja. Kommentaattori. Selostaja. Rink. Kaukalossa. Jäähalli. Kaukalossa. Jäähalli. Trophy. Pokaali. Pokaali. Versus. VS. Vastaan. Verrattuna. VS. Vastaan. Verrattuna. Doping. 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 Runner up. Kakkonen. Toinen sija. Kakkonen. Toinen sija. Sportsmanship. Urheiluhenkisyys. Urheilullisuutta. Urheiluhenkisyys. Urheilullisuutta. To get into shape. Päästä muotoon. Päästä kuntoon. Päästä muotoon. Päästä kuntoon. Pastime. Ajanvietettä. Harrastus. Ajankuluksi. Ajanvietettä. Harrastus. Ajankuluksi. Birdwatching. Lintujen tarkkailu. Lintujen. Lintujen tarkkailu. Lintujen. Gambling. Uhkapeli. Uhkapelaaminen. Rahapeli. Uhkapeli. Uhkapelaaminen. Rahapeli. Karting. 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 Knitting. Neulonta. Neulominen. Neulonta. Neulominen. Meditation. Meditaatio. Mietiskely. Meditaatio. Mietiskely. Sketching. Luonnostelu. Luonnostelu. Skydiving. Laskuvarjourheilu. Laskuvarjohyppy. Laskuvarjourheilu. Laskuvarjohyppy. Window shopping. Ikkunashoppailu. Ikkunaostokset. Ikkunashoppailu. Ikkunaostokset. Ballroom dancing. Juhlatanssia. Tanssi. Tanssisalitanssi.
Juhlatanssia. Tanssi. Tanssisalitanssi. Binge watching. Ahmi katsellen. Vinge katselu. Ahmi katsellen. Vinge katselu. Kayaking. Melonta. Melonta. Bodybuilding. Kehonrakennus. Buddhas. Kehonrakennus. Buddhas. Brewing. Panimo. Oluen. Panimo. Oluen. Sewing. Ompelu. Ompelu. Wine tasting. Viinin maistelu. Viinin maistajaiset. Viinin maistelu. Viinin maistajaiset. Acrobatics. Acrobatia. Acrobatia. Aromatherapy. Aromaterapia. Aromaterapia. Belly dance. Matsatanssi. Matsatanssi. Bullfight. Härkätaistelu. Härkätaistelu. Parkour. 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 Sudoku. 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 Birdwatching. Lintujen tarkkailu. Lintujen tarkkailu. Oil painting. Öljymaalaus. Öljymaalaus. Personal trainer. Henkilökohtainen valmentaja. Henkilökohtainen valmentaja. Mat. Kera. Matto. Kera. Matto. To bounce. Pomppia. Pomppia. Push up. Push up. Punnerrus. Push up. Punnerrus. To work out. Treenata. Treenata. Workout. Harjoitus. Treenata. Treeni. Harjoitus. Treenata. Treeni. CrossFit. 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 Press up. Paina ylös. Punnerrus. Paina ylös. Punnerrus. Archery. Jousiammunta. Jousiammunta. Handball. Käsipallo. Käsipallo.
Tennis court. Tenniskenttä. Tenniskenttä. Backgammon. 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 Blackjack. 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 Charades. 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 Checkers. Tammi. Nappuloita. Tarkastajilla. Tammi. Nappuloita. Tarkastajilla. Dominoes. Domino. Domino. Poker. Poke. Poke. Roulette. Ruletti. Ruletti. Solitaire. Solitaire. Pasianssi. Solitaire. Pasianssi. Tic-tac-toe. Tic-tac-toe. Ristinolla. Tic-tac-toe. Ristinolla. Domino. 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 Bluff. Bluffy. Hämäystä. Bluffy. Hämäystä. Mahjong. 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 Dartboard. Tikkataulu. Tikkataulu. Escape room. Pakohuone. Pakohuone. Foosball. Pöytäfutis. Football. Pöytäfutis. Football. Pinball. Flipperi. Flipperi. Fidget spinner. Fidget spinner. Fidget spinner. Glove puppet. Käsinukke. Käsinukke. Billiard. Biljardi. Biljardi. Hand puppet. Käsinukke. Käsinukke. Hula hoop. Hulavanne. Vanne tanssi. Hulavanne. Vanne tanssi. Plush toy. Pehmolelu. Pehmolelu. Rag doll. Räsynukke. Räsynukke. Rocking horse. Keinuhevonen. Keinuhevonen. Sandbox.
Hiekkalaatikko. Eristetyn. Hiekkalaatikko. Eristetyn. Sandpit. Hiekkalaatikko. Hiekkakuoppa. Hiekkalaatikko. Hiekkakuoppa. Skipping rope. Hyppynaru. Hyppynaru. Stuffed animal. Pehmolelu. Pehmoeläin. Täytetty eläin. Pehmolelu. Pehmoeläin. Täytetty eläin. Yo-yo. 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 Slalom. Pujottelu. Slalom. Pujottelu. Slalom. Hide and seek. Piilosta. Piilosta ja etsi. Piilopeli. Piilosta. Piilosta ja etsi. Piilopeli. Front runner. Edelläkävijä. Ennakkosuosikki. Edelläkävijä. Ennakkosuosikki. To disqualify. Hylätä. Hylätä. Origami. Origami. Juontaa. Origami. Juontaa. Astrology. Astrologia. Astrologia. Calligraphy. Kalligrafia. Kaunokirjoitus. Kalligrafia. Kaunokirjoitus. Cosplay. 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 Dressage. Kouluratsastus. Kouluratsastus. Paintball. Paintball. Märikuula. Paintball. Märikuula. Dodgeball. Polttopallo. Polttopallo. Zumba. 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 Ceramic. Kerääminen. Keramiikka. Kerääminen. Keramiikka. Embroidery. Kirjonta. Koruompelukset. Brodeeraus. Kirjonta. Koruompelukset. Brodeeraus. Glass blowing. Lasinpuhallus. Lasinpuhallus. Needlecraft. Käsityö. Neulatyö. Käsityö. Neulatyö. Cartography. Kartografia. Kartografia. Handicraft. Käsityö. Käsityö.
Palmistry. Kädestä ennustaminen. Palmistry. Kädestä ennustaminen. Palmistry. Taxidermy. Taksidermia. Eläinten täyttö. Veronkorjuu. Taksidermia. Eläinten täyttö. Veronkorjuu. Woodwork. Kolostaan. Puutyö. Kolostaan. Puutyö. Paragliding. Marjoliito. Marjoliito. Locker room. Pukuhuone. Pukuhuone. Jump rope. Hyppynaru. Hyppynaru. Punching bag. Nyrkkeilysäkki. Nyrkkeilysäkki. Treadmill. Juoksumatto. Oravan pyörä. Juoksumatto. Oravan pyörä. To hop. Hyppäämään. Hypätä. Hyppäämään. Hypätä. To squat. Kyykkyyn. Kyykkyyn. Sit up. Istumaan ylös. Istumaan nousu. Istumaan ylös. Istumaan nousu. Jumping jack. Hyppäävä tunkki. Hyppytönko. Hyppäävä tunkki. Hyppytönko. Cross trainer. Cross trainer. Cross trainer. Regimen. Kuuri. Hoito-ohjelma. Hoito. Kuuri. Hoito-ohjelma. Hoito. Cardio. Aerobinen liikunta. Sydän. Aerobinen liikunta. Sydän. Cross training. Cross training. Ristiinkoulutus. Cross training. Ristiinkoulutus. Fitness tracker. Kuntoseurantalaite. Fitnessmittari. Kuntoseurantalaite. Fitnessmittari. Plank. Lankku. Lauta. Ohjelmakohta. Lankku. Lauta. Ohjelmakohta. Power walking. Voimakävely. Voimakävely. Pump iron. Pumppurautaa. Pumppurautaa. Punch bag. Nyrkkeilysäkki. Nyrkkeilysäkki. Squat thrust. Kyykkytyöntövoima. Kyykkyliike. Kyykkytyöntövoima. Kyykkyliike.
Strenuous. Rasittava. Raskasta. Rasittava. Raskasta. Warm up. Lämmitellä. Merryttely. Lämmitellä. Merryttely.